Testiryhmästä moro! Morjes! Vanhassa myymälässä testattiin, millainen paistopiste siellä on, ja siihen todettiin, että liian vähän valikoimaa ja liian lyhyt tiski. Joten tullattiin nyt katsomaan, millainen tässä uudessa myymälässä on. Se oli siinä vanhassa, että piti ottaa täältä lattiota tai täältä alhaalta, niin nyt saa tästä ne pussit, niin kuin asiakkaat toivat. Ja sitten tulee tämmöiset kappalemaakat, niin nämä maakat kertoo sitten tuolla kassalla sen kappaleen määrää, että montako piirakkaa pussissa on, niin ei tarvii sitten niitä pusseja auttaa. Vanhassa on 20 vuotta vanha uuni, niin nyt on vähän päivitetty ja toivottavasti tulee tasainen paistojääkin. Kyllä pitää sanoa, että lopputulos vaikuttaa näin niin kuin meidän näkökulmasta siltä, että tässä on varmasti hyvä työtä tehdä ja paistotuotteita paistaa. Valikoimaa monipuolistetaan ja niin kuin nähdään, niin tuolla myyntipuolella on varsin runsaat tilat sitten laajentaa myös valikoimia ja varmistaa hyvää tuotesaatavuutta ruuhkaisenakin päivinä. Ei kun tervetuloa ostoksille sitten uuteen Prismaan. Vappuna nähdään. Moi moi!